Moi, kurkkaillaan Oriflamen jaksoa 6. Tämä on voimassa 7.4.–27.4. Ja ajattelin tämän tiimoilta jotain arvontaa pistää pystyyn, joten kannattaa olla kuulolla. Se liittyy tähän kuvastoon. Ja selataan nyt ihan tälleen suurin piirtein, mitä tässä kuvastossa on. Ja tänä on uutena tullut kaikin ikäisille tämmönen voide, mikä vähentää pigmenttiläiskiä. Tässä on muun muassa karviaista ja suojakerroin 20, 90 kappale. Sitten Optimaalisilta on tullut uutuus, tai myös tämä on vaan uusi purkki. Niin tässä on rauduskoivua sekä punaharukkaa. Sen on päivä- ja yövoide. Sen sisällysluettelo. Täältä löytyy nämä Wellnessin patukat. 90 euroa kunnosta 25 eurolla. Suht ok hinta. Normaalisti tämä on 690 tuo paketti. Siinä on 7 kappaletta. Yritän saada tuota valoa vähän, että se lähtisi pois tuo juttu tuosta, mutta sitten kyllä pimeytyy koko juttu. Toivetarjouksena myös Le Potion Eau de Parfum. Tässä on inkivääriä, kaakaan kukkaa ja suklaata 14,90, kun nostaa 25 eurolla tästä esitteestä. Sitten on Giordani Goldin meikkejä, jopa -45%. Skin Pro harja, uudistetut No Age tuotteet, sitten löytyy silmän ympärysvoiteita, on True Perfection plus 20, sitten tämä Ultimate Lift Advanced Lifting, tämä on 40+, ja sitten valkoinen. Tämä on 30+. Sitten tänne on tullut uutuutena puristettu kasvonaamioarkki. Tässä on 500 kappaletta. Ja se voidaan käyttää kasvoveden, yövoiteen, serumin tai näiden yhdistelmän kanssa. Ja tuohon kangasnaamioon laitetaan päälle kasvovettä. Se turpoaa ja sitten sen voi avata ja laittaa kasvoille. Samantyylinen on Pirkalla. En tiedä onko enää, mutta itselläni on sitä. Ja siinä mukana tuli se tiiviste. Tähän Oriflamen juttuun pitää se ostaa. Vaikka tuo kasvovesi tuosta. Hiussuttuja -51%. Tuoksuja. Colorbox kynsilakkoja. Tämä on uusi linja Oriflamella. Lapsille Star Warsia ja Doruja. Dorussa on muistaakseni vesimelonin tuoksu. Vaikka tässä tosiaan lukee raikas ja hedelmäinen, mutta itse asiassa ne tuoksuu vähän vesimelonille. Ja olikohan näissä on raikas sitruunainen Star Warsissa. Aqua Boost Make Void The One-sarja on tullut uutuutena. Se on nyt tarjouksessa 90, normaalisti 18 euroa. Sen täältä löytyy poskipunaa, muotoilupalettia, peitevoidetta, huulituotteita ja ripsari. Huulipunia 4,90 kappale. Siellä löytyy ripsareita ja voidemaisia lumivärejä. Itseltäni löytyy tuo Purple Wow ja Orange Crush, joka on tosi myynnissä. Kynsienhoitojuttuja. Sitten tässä on tämä, mitkä ei ole saaneet tuommoista kokonaista aukeamaa. Ne on tänne laitettu. Sitten on tämmöinen Look-sivu. Täällä on irto
poskipunaa ja sitten löytyy jauhemaista luomiväriä. Giordani Gold. Sitten löytyy hyvin punaisessa teemassa asusteita. Uutuutena Volare Gold Eau de Parfum. Tässä on samettinen persikka, Grand Amour ruusu ja suolainen kinuski. Ja tämä on tuommoinen ruusupullo. Miesten tuoksuja. Sitten on vartalo- ja hiustuotteet. Hiusten hoitovoidetta ja latvaseerumit. Sitten löytyy hiuskiinnettä, hoitoainetta, samppoota ja niin edelleen. Jalkojen hoitotuotteita, sitten wellnessit, Milk and Honey-sarjasta yövoide ja päivävoide, -50%, 90 kappale. Sitten aurinkosuojat, sitten on ihonhoitoa, Eco Beauty. Sitten täällä on vähän sitä sun tätä. Settituotteet. Love Nature. Nämä on 30+, kaikille ihotyypeille -5%. Kuten myös nämä. Täällä on kanssa -50% ja suihkukeeli, kun palaseippoon saa 90 sentillä, kun ostaa suihkukeelin. Sitten täällä on tää Essence Eco Neroli ja Jasmiini. Löytyy nestekäsisaippua, palaseippua ja käsi- ja vartaloemulsio. Optimal Spari. Sitten käydään läpi vähän tarkemmin näitä uutuuksia. The One Express meikkipussukka, 2,90, kun ostaa kaksi The One-tuotetta, sivulta 132-135. Ja tässä on ensimmäinen sivu, eli tämä on 132. Ja uutuutena on tullut tämmöisiä kuin The One Blend Palette, lumiväripaletti, 3 eri sävyssä. Täällä on Naturelle, tässä on tosiaankin tommosia maanläheisiä sävyjä. Sitten Vivid, joka muistuttaa minua yhdestä paletista, ja sen itse asiassa otettiinkin tähän mukaan. Eli muistuttaa todella paljon Urban Decayn, tämä oli joku Deluxe Shadowbox, ellen väärin muista. Ja kuten huomaatte, niin tämä on, ei nyt voi olla sanoa, että identtinen, mutta itselleni tuli heti mieleen tämä Urban Decayn, sillä Urban Decayltä löytyy myöskin tuossa on violetti ja sininen. Ne löytyy täältä. Sitten on vihreä, kulta, musta. Ja ehkä niin kuin nämä on semmoiset, mitkä tuosta löytyy. Ja tässä sitten poikkeuksen tekee, että on 3 tämmöistä nudesävyä ja sitten tuommoinen, koska on vähän tuommoinen laventelin värinen, kun tässä näyttäisi olevan yksi tuommoinen, olisikohan tuo valkoinen, tuo näyttää harmaalta ja tuossa on tuonne vähän pinkihtävä. Ja se on nimeltään Vivid. Ja sitten kolmantena on tuossa pikkukuvassa Smoky. Eli sillä on tuommoinen vähän smoky-meikki tyylinen. Ja tuossa näkyy nuo, ensimmäisenä on Naturelle paletilla tehty, sitten Vivid ja kolmantena tuolla Smokylla. Ja sitten myöskin löytyy ripsarit, eli voi ostaa ripsivärin. Täällä on ihan perus
8,90 maksaa. Ja sitten on sama, mutta veden kestävänä saman hintaa 8,90. Ja sen mukana tulee tämmöinen harja. Mutta siihen voi ostaa sitten ekstra harjan. Eli se tulee tämmöisessä tuubissa. Täällä on ripsiä kohottava taivutus. Ole rohkea, ole hurja, tee kannanotto. The One Less Transformer Statement ripsiväriharja. Kohottaa ja venyttää jokaisen ripsen äärimmilleen ja suurentaa silmiä. Se on 5,90, kuten kaikki muutkin nämä harjat. Sitten on Doll Eyes. Tuo ripsin ylempältä tuo runsautta ja tekoripsimäisen tyylin. Ja viimeisenä Drama. Tiheä muotoutu ripsiväriharja levittää ripsiväriä tasaisesti jokaiseen ripseen. Heillä on dramaattiset pitkät ripset. Ja näihin ei tosiaankaan tule sitä massaa mukana. Eli se pitää aina ostaa tämä massa. Tai voihan näitä ostaa sitten yksittäin, jos on oma jonkun muun merkin harja. Että vaikka tämä ei siihen sovikaan kierritettyä, niin sen voi säilyttää sitten tässä putkilossa. Mutta nämä käy sitten tosiaan yhteen tietenkin näiden hylsyjen kanssa, eli nämä voi kiinnittää sitten tähän. Ja loppukannella, takakannella siis on vähän kristalliviila, käsi- ja kynsivoide sekä käsivoide, tämmöistä käsienhoitoa. Ja ajattelin semmoista tähän arvontaan, että kerrotte, mikä näistä kiinnosti. Ja se, minkä näistä paleteista haluaisitte. Eli vaihtoehtona Naturelle, Vivid ja Smoky. Kertokaa se minulle, niin järkkäilen arvonnan. Ja voitte osallistua tähän arvontaan tällä videolla 2 viikon ajan. En tiedä, mikä 2 viikon päästä, mikä päivä on, mutta kuitenkin laitan tiedot vielä tuonne infoboksiin, kurkkaakaa sieltä. Onnea matkaan ja moi moi!